Metsä nyt suoraan sinne ylös. Mitä? Metsä suoraan sinne ylös. Varmaan me. Siinä käytettiin, että harjoittelee ensiksi. Tää on niin raskasta, että mä en jaksa muuten. Oot tosissas. Sä oot hyvässä kunnossa, mitä sä selität? Mä tuolla. Joo. Nyt harjoittelet samaa sitä alastuloa. Varovasti. Toista jalka alas. Tälle. Tässä on hyvin. Lepätä. No joo, se ei se tarkoitus. Kyllä. Joo, nyt mä keksin muuten, mikä tässä helpottaa vähän. Kerro. Sitten toisen myöhän vasta sitten, kun mun täytyy ohittaa toi. Toi. Onko se? Keskity siihen vaan. Ota pientä taukoa sitten, että jaksat. Mitä? Ota pientä taukoa myös välissä. En mä jaksa tuoda ylös. Et jaksa. Täällä kaivan lepäämistä. Sulla on se alastulokin sitten. Sä pääset silleen, että sä oot ihan kokonaisen köyden varassa, koska jos se köysi vähän luiskahtaa tuolta, niin sormien väliin. Ilman köyttä olisi aika huono. Tässä alkoi luottaa itse lähtöön. Olisi tippunut varmaan.
nyt lähdetään etsimään toista dronea uudella dronella. Sitten yritetään päästä ilman. Ja ekana go home, sitten ei pidä unohtaa. Go home-asetus pitää tehdä joka kerta, vaikka se ehkä on automaattinen. Asetukset on kunnossa, eikö sen ylös vaan. Video päälle. Pitää katsoa puuta, joka on suoraan edessä.
Nyt puetaan kiipeilyvälineet päälle. Siinä on aika paljon rensseleitä ja hyvä tutustua niihin välineisiin ennakolta ennen ensimmäistä kertaa, koska henki on näistä välineistä kiinni. Painovoima tuo alas ihan varmasti, jollei ole kiinni missään puussa. Katsotaan. Naru ja saha otetaan vasta myöhemmin, sitten kun on opetettu kiipeämään. Niitä ei tarvita nyt. Mutta valjaat on elintärkeät. Eli tässä on aukastavat jalkavyöt. Selkävyö. Eli pistetäänpäs renssilit päälle. Nämä valjaat muistuttavat laskuvarjoreppua tai valjaita aika paljon. Joissakin laskuvarjovaljaissa ei ole aukastavia jalkavyöiden solkia. Ja nämä onkin turvallisemmat sillä lailla. Näissä aukastavissa on katsottava, että ne todellakin on kiinni ennen kuin lähtee. Rintasolki ei aukea ilman, että sitä kääntää. Vaikuttaa, että toinen puoli on aivan liian hellällä, eli se on kiristettävä. Tässä solissa on hiukan huono tämä kiristysmekanismi. Sitä joutuu pitkän aikaa räpeltämään. No nythän se onnistuu aika helposti. Parempi olla vähän kireellä, liian kireellä kuin liian löysä. Mutta veri saa kiertää kyllä jaloissa. Yksi puu tukivyö on oltava. Vatsavyö tietysti pitää olla kiinni. Ainoastaan yksi tukivyö on oltava, toinen vasta sitten, kun mennään tuolta oksan yli, on irrotettava se käytössä oleva tukivyö. Ja
Sulkia on muutamia. Mutta nyt niitä ei tarvita. Ja tässä näkyy tällaiset piikkikengät, jotka eroaa aika paljon niistä koukkutolppakengistä. Näissä on piikit, jotka pistetään tänne sisäsyrjälle. Ja kenkä on oltava aika tukeva, että se jalka ei väännä turhaa. Täältä raudan puolelta laitetaan alasolki niin kireällä kuin se järkevästi menee. Ja yläsolki ehkä ei nyt ihan niin kireällä, mutta aika kireällä silti, että jalka pysyy oikeassa paikassa. Nopeasti vaihto, mutta nyt katsotaan vielä, kaikki on jalkavyöt sopivasta, rintavyö, vatsavyö. Tarkistus on tehty, ei kierrä kovin pahasti ainakaan, katsotaan sitten päästä. Ja sitten vielä vauhtia hakemaan hanskat. Varmaan pystyisi kiipeämään hanskojakin, mutta ehkä se on järkevää. Yrittää levätä, mutta eikö työtä? Ei
Mennään alas. Harjoitus on lähdössä. Ihan hyvä treeni, että tästä tulee vaan. Tästä vetää. Ja kiristää. Puuta pitää pystyä kiertämään, vaikka väistää oksaa tai putoaa alat. Karna ei pidä kyllä mitään. Tää raskas tuonne. Pitää säästellä voimia. Onkohan päässyt jo pois kumista. Oho. Silmälasia ei kannata ottaa. Liian arvokasta. Ettei vaan tuu paniikki tuolla plussa.
Täskästä on. Ja olisiko tässä tämä päivä? Harjoitus.